aloittaa perjantaina CHL-pelit ja vastassa on itävaltalainen Red Bull Salzburg. Jypin kokoonpanossa on viikko sitten sopimuksen tehnyt kovan tason paluumuuttaja Mikko Mäenpää. Kiekkokauden ensimmäiset pisteet ovat jaossa perjantaina CHL:n alkaessa. Jypin tuore vahvistus odottaa innolla hyppäämistä Synergia-areenan jäälle. Näkee, että täällä on tehty todella hyvää työtä niinä vuosina, kun olen ollut täältä pois. Etäältä olen seurannut ja ilmiselvää on tietysti se, että näkee, että täällä on nosteltu erilaisten sarjojen kannuja ja muuta. Kyllähän siis Mikon tasainen pelaaja Eurooppaan mihin tahansa organisaatio joukkueeseen, niin se on vahvistus, että se kertoo jo paljon siitä. Ja nyt kun on 3 viikkoa saanut Mikon kanssa tehdä tuossa yhteistyötä, niin huikeasta ammattilaista on kyse. Liigakaukaloissa hyökkäysalueita on suurennettu tulevalle kaudelle siniviivaa siirtämällä, mikä sopii hyökkäävälle ja kovaa laukovalle puolustajalle. Sopii äärettömän hyvin. Mitä enemmän tilaa, sen parempi mun mielestä. Että nykyään laiturit on niin hyviä blokkaa vetoja, ettei hän sieltä meinaa maalille saada. Nyt on vähän ekstra neliöitä pakeille, niin ei ole sitäkään selitystä sitten. Mäenpään sopimuksen myötä Jypin puolustuksessa on nyt 4 Mikkoa. Mäenpää vakuuttaa, että kaikille löytyy omat kutsumanimet. No siellä on kopissa yksi semmoinen Mikko, joka keksii kyllä lempinimiä ihan liukuhihnalta kaikille. Kyllä varmasti, niin kuin, varmasti toisemme tunnistetaan. Ja jos ei muuta, niin tässä arjessa, kun vähän säheltää, niin kyllä sieltä löytyy jotain lisänimiä kaikille, että ei siellä tarvitse Mikkoa huutaa kellekään. Marko Virtanen pitää Jypin CHL-lohkoa yhtenä koko turnauksen kovimmista. Vastassa ovat Red Bull Salzburgin lisäksi sveitsiläinen Kloten ja ruotsalainen HV71. Jos otetaan vaikka Salzburg, niin Red Bulli omistaa joukkueen ja se on pohjaton säkki rahaa, mitä siellä on, että kun kattelee kokoonpanoa. Kattelin sieltä 7 valmentajaa löytyi rosterista ja 11 pohjois-amerikkalaista pelaajaa, 10 Itävallan maajoukkue pelaaja, kanadalainen valmennus siinä. Ja no, lohko on kova, mutta niin on Jyppikin. Varmasti tulee mielenkiintoisia pelejä, että nähdään varmaan vähän erilaisia kiekkokulttuureita tai pelitapoja, mitä ehkä liigassa näkee. Jypin tavoitteena on voittaa lohko ja mennä suoraan CHL:n pudotuspeleihin. Tulevan viikonlopun koitoksissa Jyppiä kiusaavat pienet loukkaantumishuolet. Ainakin Juuso Ikonen ja Anssi Löfman ovat sivussa. Ja perjantain paperisessa keskisuomalaisessa lisää asiaa Jypistä. Huomiseen.